sitten Rakkolainen! Ja vielä on! Emmi Rakkolainen pistää kiekon maaliverkkoon ja Kiekko Espoo siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon! Luutinen! Ja kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa! Kiekko Espoo johtaa ottelua 2-0! Laita taklaus oli siis Parkkasen jääkunnan ja kiekko Espoo siirtyy 3-0 johtoon! Tuominen. Ja sitten Rakkolainen ja 4-0! Emmi Rakkolaiselle toinen maali. 5-0. Villillä taistelee sitten. Leinonen pistää kiekon maaliverkkoon ja tilanne muuttuu 5-0.